Joo, tervetuloa taas katsomaan tänne, kun mä toilaille jotakin. Lähdetään tästä sitten nyt jatkamaan kohta matkaa. En ota vielä tuolta, jos sieltä hyppää joku niska. Näitä odotellessa tässä saadaan vähän ruokaa. Kaikkea. Josta... Ei tai olla mitään niinku... Tää on jotenkin tällainen. Täällä on niinku... lunta joka paikassa. Ei ihan... paras siidi ehkä mä pidän. Mutta ei voi mitään. Hitaita paistuma. Siellä on zombi. Siellä on porsas. Siellä on creeperi. Lisää porsas. Zombi hyppää. Nyt tos kyllä vois vähän säikähtää, kun tästä niinku ylhäältä hyppäisi tuohon joku tyyppi. Sup. En usko. No mä oon vaan niin hittaita tulemaan. Minä lähden katsomaan, että mitä täällä on. Että löytyykö täältä mitään mielenkiintoista. Oikeastaan... kiiltää vuorille, niin näkis, jos täällä on jotain, niin en kiipi. Creeperi. Ui, ouch. Kosmonautti. Astronautti vaan. Hitsikö nuo kestää? Käydään sitten täällä. Tässä on sopivasti portan. Täällä taisi olla se creeperi. Vai? Mihinkähän se on oikein nyt pomppi? Mitä ei? Okei. Okay. Tollasta. Meillä on hämähäkki. Kaataan hämähäkki. Nyt et mene miekka kesken taistelurikki. Kiitos. Joo. Päivä näyttäis tuleva. Lisää lunta ja jäätä ja en... Ei vitsi, enkä mä kattonut sitä. Ei, hemmet. Nyt äkkiä alas vuorelta. No ei, Jeesus. Mistä mä tänne pääsin edes? Ah, tuosta. No. Koko ajan jäi johonkin jumiin. Ah, siinä. Menisin hukaten tämän paikan. Lisää. Lisää steikkiä. No sinä vaikka siinä. Joo, eiköhän tuo kohta riitä. Katsotaan mihin se tuolla riittää nuo. Oho. Ei siihen ollut tarkoitus sitä laittaa, vain tuohon noin. No niin. Tää on vielä yhden ja sitten otan nuo pois. No on. Tuo ehkä kumminkin mukaan. Sitä voi vielä tarvita. Mutta nyt jatketaan matkaa tänne. Au, lumiseen maailmaan. Tosiaan, jos tämä on koko... paikka niinku tai koko karta-alueen lumibiomia, niin jee. Huhhuh. Siinä olisi kuule sattunut aika paljon.
Au, sattui vieläkin, kun hyppäsin lyhyen matkan. Terve! Ai. Saat turpaa. No. Eikö tältä nyt pääse mukaan ylös? Katso tosissaan. Me leikosta. Joo, terve porsas. Kyllä kovin terve on. Hehe. Hauskat jutut. No ei oikeesti. Ihan perseistä nää vitsit. Tilaakin. Ei niin, mulla on kuuket possusoppiakin. On porsasta ja nyt on paljon tota steikkiäkin. Voi juoksella ilon mielin. Tonne en kyllä halua lähteä. Mieluiten. Katsotaan mihin tästä pääsee. Itse loppu juo. Mä tuun kohta takaisin sinne missä mä niinku alun perinkin olin. Tuo nimittäin jo aika tuttua aluetta. Näin juuri. Täältä sitä tullaan tänne vanhoille alueille. Eipä kovin kauan kestänyt tämä seikkailu, ihan turhaan teki kaikkea stuffia. No ja sitä ei edes näkyy kartalla, mutta ei. Sama se. Koska niiden päälläkin on lunta. Ja mennään piilossa sille ovelle. Joo, lähdetään tuonne päin hiihtämään. Tätä on lunta varmaan koko alue. En tykkää. Joo. No, tässä mihinkään mä nyt teet laittaa. Tänne vaikka kompassi ja kartta. Ja vähän puuta. Saatiin paljon villaa. Olkaa vaikka siinä. Tänne nuo. Joo. Tuohon nuo paistumaan. Tuonne nuo. Siidit nuo. Bone meal. Tuo. Annetaan noiden paistua tuolla. Otetaan noista puolet mukaan. Toitetaan tuonne. Otetaan nuo vielä mukaan. Oikeastaan mennään hakkaan puuta tänne jonnekin. Mä lähdin silloin tänne päin ja täältä tuli aika hyvin puuta vasta. Katsotaanpa sitä, missä se nyt on. Ysi. Lähdetään tuonne ylöspäin. Oho. Kyllä me sieltä ehkä joskus osataan tulla takaisin. Jep. Tänne näin. Puuta hakemaan. Otetaan tuosta näiden kahden villa. Koska näillä kahdella on tätä
väristä yllä. Tuo on kyllä köyhä tuo ruskia, mutta... Tänne lähdetään puuta hakemaan. Pitkälle. Tuota en ehkä tarvitse, tuo ehkä voisi olla ihan hyvä. Tänne näin. Täällä on puuta sen verran, että voi. Voi ne hakata kaikki pois. Joo. Tälle näin. Rikotaan pohjat, niin lehet, niin ei pitäisi tulla niin. Mitä nyt on? Omena. Ihan jees. Nyt tuli yksi tuolla. Kaksi. Hakkaamalla tulee vähemmän noin. En tainnut huomata tätä silloin, kun tästä meni ohi varmaan. Tai mistä nyt meninkään ohi. Lisää puuta. Niin, hyvä puu. Joo. En missään nimessä rupella ole ainakaan tuota. Hoppla. Joo, lehmä tuijottaa ihan innossa sen vieressä. Mitä sinä teet? Minä hakkaan tästä näitä puita. Okei. Lähtiä se hiit. Joo. Sinne vielä hakemaan puuta. Sehän oli melko pieni. En jaksa nyt hakata noita lehtiä pois. Saavat itse sitä sitten täällä poistua. Joo, eiköhän se nuoriit. Tällästä. Hakkanut lehmät. Noin. Kohta 30-luvun, niin saisi täyden mikä onkaan. Enchant. Yhden. Wow. Mistä tämä ääni kuului? Ehkä otammekin miekan esille. Että me saa turpaa näiltä vihaisilta zombeilta. No creeperiä. Skeletonin voi hakata, mutta tuota creeperiä ei kyllä haluaisi. Kyllä haluaisi hakata kumpaakaan. Hyvä. Nyt juostaan tänne. Katsotaan miten farmilla menee. Ihan hyvin tää on.
päässyt lomaan täällä näin. Eihän näy zombeja, ettei ne tuu hakkaa mun ovi. Niin kuin sinä yhdessä, kun sä hakkas tuota ovea, vaikka oli täällä talossa. Lisää nuita. Yksi omena. Missä ne oli? Ne oli täällä. Laittaa nuo vielä paistumaan. 46. Vähän puuta ja villa. Vähän enemmän puuta. Joo. En jaksa nyt kaikkia kannella taas mukaan. Noita ei tarvi edes niin paljon. Otetaan tuo mukaan, jos me seuraavassa jaksossa lähdetään sinne tuonne alas. Tuotakaan en tarvi oikeastaan sitten mukaan sinne. Tuohon. Otan tuon sinne mukaan. Hämähäkki. Näkyy äsken ainakin. Ei näy kyllä enää. Noin. Tai oikeastaan te saatte olla siellä. Otetaan noita. 11 sinne sitten mukaan. Joo, nukutaan yö yli ainakin. Joo. Se oli sellaiset seikkailut sitten. Oli kyllä aika lyhyet seikkailut, mutta joo. Lähdetään nyt sitten seuraavassa jaksossa tonne. Tänne seikkailu oikeastaan mennään jo tänne alas valmiiksi. Kyllä nuo varmaan riittää. Toivottavasti. Joo. Nyt ollaan sitten jo täällä. No en pääse se yli. Eiku päälle. Testataan vielä yhdestä. No en. No nyt. Joo. Lähdetään taas tonne mainiin seikkailen tai kaivoksiin seikkailen seuraavaksi. Eli jos pidätte videosta, niin tykätkää, lisätkää suosikkeihin. Sitten tilatkaa kanava, niin näette näitä mun... Tää nyt onkaan videoita ja kaikkea tällaista muuta kivaa. Joo. Moro moro!